mitä ihmettä, mä en ole ikinä varmaan kuullut sitten, kun Ievan polkka Nightcore on se kiihkein tahti, mitä mä tiedän. Mikä? Hatsune Miku, joka on siis sitä. Kahtanut kellopeliappissia. Niin kuin pienestä asti, kun mä oon pelannut pelejä, ja mulla on aina ollut se niin kuin mielenkiintoa, että miten nämä niin kuin toimii, eri niin kuin pelimekaniikkojen selvittäminen, että miten ne toimii. Niin sitten pienestä asti ollut myös kiinnostunut koodauksesta, mutta ei ikinä ollut jaksamista niin kuin aloittaa harjoittelemaan koodausta, mitä voisi sitten hyväksi käyttää. Ei vitsi, että sä oot yksi niistä, mitkä pilas multa Super Mario Kartin. Minuutti yli. Ja sä hoidat sen 5 sekunnissa. Tää vähän niin kuin jotkut sanoivat, että mun isoisä oli kellontekijä ja Albert Einstein keksi, että aika on suhteellista ja kellon tekeminen loppui siihen. Niin. Mitenkäs sulla se pelihomma? Että olisinpa mä ehkä kertonut, kun no, ei mulla ole mikään sellaista hienoa tarinaa. No. Sulla oli hyvä story, että voi vitsi, hirveät paineet oli koko ajan. No, miten puhuttais? No halusin olla poliisi. Ja sitten tuli korona ja mä aloin pelaamaan sitä. Mä haluan tehdä pelin. Ja sitten en mä sillä ekaksi ollut sillä, että mä haluan tehdä pelin, vaan se oli sitten sitä, että mä aloin koodailemaan Discord-botteja, joka oli mun isoin virhe. Koska mä en ikinä oppinutkaan niitä koodaamista, hyi helvetti, se oli kauheeta. Ja sitten mä olin mun opolle silleen, että hei, mä haluan jotain niinku ohjelmistokehittäjäalaa, mutta mä en halua Hervantaan. Koska Hervannan Predu on siellä, itse on niinku Kauksun koulusta. Koska mullahan oli se, että kun soittaa jonnekin, että moi, että hei, mä oon tästä koulusta, ei olla kiinnostuttu. Saanko sanoa, mitä mä oon sanomassa? Niinku, aika ilkeitä ihmisiä on ollut aika monessa paikassa. Niinku, ei, jos sä oot ammattikorkeassa, et saa niinku työssäoppipaikkaa. Eikä mä otan työssäoppipaikka. En mä tuo sulle mitään miinusta. Eikä plussaa, mistä sä tiedät. Ehkä mä oon todella hyvä niinku koodaaja, mutta pakko opiskella. Mulla itselläkin oli se, että mä soitin ekana jo tokana vuonna ihan järkyttävän moneen paikkaan. Kaikkialla sanottiin, että joko niin kun, suoraan ei ole kiinnostunut, mutta se oli vain ne 1/3. Suurin puolet ei edes vastannut. Ei vastannutkaan. Sitten siellä oli hemmetin iso osa, kuka oli sillä, että joo, täytyy olla niin kun, ammattikorkeassa. Ja sitten hemmetin moni niin kun, ekana vuonna sanoi, että täytyy olla niin kun, tokalla vuodella opiskelemassa. Että ei voi olla ekan vuoden opiskelija. Eikä nekään ottanut muuten sitten seuraava kerran, kun yritin. Niin kun, eka vuosi soitettiin jonnekin. Joo, tässä pitäisi olla tokan vuoden oppilas. Okei, nähdään ensi vuonna. Ei olla kiinnostunut. Et sä Niin. Ja siis en mä edes olettanut, että mä olisin päässyt tänne työssäopille. Mä laitan niinku sähköpostin. 3 minuutin päästä mä sain Discord-linkin. Mullakin oli about... Jaa, sulla kesti vähän pidempään. Niin, mulla ei ollut ihan 3 minuuttia. Mulla oli ja sitten tää lähettää sähköpostin niin tunnin parin päästä mulla tuli viestiä, että joo, niin tässä on DC-linkki. Mä en edes uskonut, että se on oikea linkki. Mä olin sitä, nyt mun kaikki tilinumerot ja kaikki nää menee, kun mä sitä... Ehkä mä otan sen riskin, mä oon sitten Virtual Downin Discordista. No niin, hei, jotain edistystä, koska joka paikka, minne mä oon laittanut sähköpostin, mä en ole vieläkään saanut niistä tietoa. Ehkä 2 vuotta sitten laittanut tai vuosi sitten laittanut ekan vuoden aikana sieltä, että sä pääsisikö työssäoppiin? Ei ole vieläkään kuulunut vastausta. Mulla oli yksi hyvä, mikä oli vaan sitä, että mä lähetin järkyttävän monen paikkaan sähköpostin, mutta se oli aina sillä, että mä niin ilmoitin, että mä oon ekan tai tokan vuoden opiskelija. Kummalla niin oli. Ja sitten mulla niinku, ehkä 3 kertaa soitettiin takaisin ja taisi olla niinku, kaikki niistä oli sitä, että niin minä niinku, missä koulussa sä oot ja niinku, että mitä sä opiskelet. Mä sanoin, että mä oon ekan vuoden opiskelijan ohjelmistokehittäjäksi täällä koulussa. Ja mä oon silleen, että joo, valitettavasti me ei voida ottaa näitä. Mä oon silleen, että se oli siinä niinku, sähköpostissa ilmoitettuna ja valmiina. Kyllä. Just yläasteella diagnosoitiin ADHD. Niin sitten se, että paljon paremmalla mielialalla sain tehtyä. Niin, tää oli niinku tää varmaan paras puoli se, että tää oli etätyötä. Ei tarvi herätä aikaisin, ei tarvi hyppää bussista, no miettiä, että ai vittu, eihinkö mä siihen bussiin. Ja kaikkea tällaista. No herää kun herää, alkaa tekee työt. 6 tuntia, no 6 tuntia tähän töitä, mutta niinku sieltä rauhassa ja tällöin. Niin, mietin, kun mä oon siellä toimistolla ollut aina aamulla näin.
Joko kello on 8, joko te olette tullut töihin. Täällä minä olen odottamassa teitä. Kalja kädessä. Olen odottamassa teitä. Ja nyt te varmaan teette ihan hirmu kovasti hommia. Meillä on kyynel silmässä. Ei jaksa enää. Ei pysty. No niin, nyt sinne tietokoneen ääreen. Sellainen oli se oletus, mutta sitten niinku, se oli mukava yllätys ainakin itsellä. Että justiinsa oli paljon tällainen rennompi. Ja sitä justiinsa sai paljon paremmin ja enemmän aikaa niin kuin tällä formaatilla. Niin silloin kun mä tulin tänne Virtual Dawniin, niin mä aloin niin just leikkiä pelleille Blenderin kanssa. Ja nyt mä oon silleen, että ai hitto, niin tää on parempaa kuin koodausta. Se on niin hauskempaa, vaikka se on niin tuskaa, mutta se on hauska. Että mä sain nyt tietää, että mä tykkään tehdä Blenderilläkin kaikkea ja tällaista ja tollaista. Että... Tuossa niin Virtual Dawnissa selvästikin huomaa, että se niin kuin antaa mahdollisuuden yrittää. On sillä, että hei, koulutus ei välttämättä kerro kaikkea. Sä voit olla saakeli pikkuvauvasta asti opetellut koodausta, mutta se ei näy, et sä ole opiskellut sitä, niin ei se näy siinä. Niin sitten Virtual Dawnissa on sillä, että hei, niin kuin, tuu meille testaa. Ja sitten saa tehdä sitä, mitä haluaa, saa tehdä miten haluaa ja saa sinne niin kuin samalla justiinsa tukea. Tekin ehdotetaan monta kertaa, että he voidaan auttaa, jos haluatte. Ja paljon niin kuin valmiita juttuja siinä niin kuin SDK:ssa ja sitten sillä, että niin hemmetin niin mukava niin tapa tavallaan niin mennä työelämään tällä alalla. Niin, ja mun mielestä aika monen muunkin firman pitäisi niin antaa tämän mahdollisuuden, koska meillä on niin ohjelmistokehittäjäpuolella ja aika moni, niin kuin, ei tarvitse olla pelifirma. Kaikki ohjelmistokehittäjän niin firmat, nämä IT-alat, nämä ne niin odottaa niin parasta, mutta me ollaan vasta opiskelijoita ja ne ei oikeastaan voi tietää. Ehkä mä oon oikeasti parempi kuin niiden työntekijät ja tälleen, mutta kun ne ei anna mahdollisuutta, niin meidän puolella on aika vaikeaa saada työssäoppipaikkaa. Ja tää sitten niinku, en mä tiedä, ei anna, että me edistytään helpommin niinku, esimerkiksi niinku, en mä osaa sanoa. Aika moni opiskelija on nyt meidänkin koulussa tekemässä jotain nettisivuja, kun ei saanut työssäoppipaikkaa, koska ei saa mistään. Sun pitää olla ammattikorkeakoulussa, että sä saisit jonkun työssäoppipaikan. Jos sä oot ammattikoulussa, no womp, et saa. Mistäkin nyt te teitte, toki tuolla meidän systeemillä, mutta itse ihan pelin. Niin tehtiin ja te näytitte siinä, mitä te osaatte, miten luovia te olette. Niin. Teidän oma tarina, teidän omat grafiikat, teidän omat systeemit. Niin. Ja sitä ei edes moni ammattikorkeakouluopiskelija kyllä ole tehnyt. Niin, ei näitä opeteta. Näitä pitää päästä koittaa ja tälleen. Niin. Kun se on just sitä, että tässä tämä nimenomaan antaa just sen mahdollisuuden, että en mäkään totta kai mikään maailman mestari on ollut Unitossa, kun mä aloitin ton projektin. Mutta nyt mä oon huomannut, että mä oon kehittynyt ihan järkyttävästi molempien koodin kirjoittamisessa ja itse pelin teossa. Monessa eri osassakin siinä pelin muussakin osassa. Että ei tätä kokemusta olisi saanut, jos en mä olisi tehnyt töitä tuolla Virtual Dawnilla. Koska mun olisi täytynyt käyttää aikaa siihen, että mä siellä koululla teen sitä nettisivua, mitä mä tein samaa viime vuonna. Niin, ei siitä olisi tullut mitään hyötyä, että nyt tässä päässään tää luomaan kaikkea. Mutta kyllähän se aika kauhealle kuulostaa, että teilläkin on hirveänä intohimoja, hirveänä visioita, hirveänä halua. Ja sitten se kaikki laitettaisiin, että tee WordPressillä nettisivu. Niin, se oli kauhean jo ekalla vuodella. Että WordPress-työtä, ei. Niin sitten se, että mun ADHDn kanssa on tämä, että aivot erittäin helposti ei välttämättä jaksa alkaa tekemään jotain vaikeaa asiaa, ellei se ole pakko. Niin sitten siinä tuli se pieni pakko, niin sitten se pystyy tavallaan heittämään kipinä sillä intohimolla tähän, että pystyy just kunnolla alkaa opettelemaan ja harjoittelemaan koodausta tai tätä pelin tekoa. Että en mä usko, että mä olisin vieläkään kauheammin koskenut Unityyn pelikoodauskurssien lisäksi, mikä oli oli se hyödyllinen. Siinä oppii perusjutut, mutta ei se läheskään näin syventävä. Niin. Ei se läheskään näin syventävä ole kuin sitten tämä. Mä en edes tiennyt, että me ollaan näin luovia ihmisiä. Alkaa tekemään Virtual Dawn, että
mitä hittoa me ollaan tehty. Hei, me ollaan tehty hyvää työtä silleen, että niinku, saa sen näyttää kuinka luova on, koska niinku ei työssäopin, vaan pelikurssi. Okei, mä sain tehtyä siinäkin pelin, joka on vähän karmea, hyi helvetti. Mutta niinku, siinä oli aika vähän aikaa ja silleen, että oli niinku pakko mieli tehdä jotain, että joo, mullakin on ADHD, niin siinä on oikeasti vaikea aloittaa sen teko. Että no kotona, hei, tehdään peli. Mulla on varmaan 10 eri niinku aloitettua peliä, mitä mä en ole jatkanut. Idea on, ei ole jaksamusta, koska ei ole mitään pakkoa. Mutta sitten kun on jotain, en mä tiedä, WordPress, että hei, nyt tehdään WordPressissa niin kaiken maailman tylsiä juttuja. Niin kuin 6 henkilön ryhmässä, mitä niin kuin, en mä tiedä, se oli kauheata. 6 henkilöä tekemässä yhtä nettisivua, mitä oikeastaan 1 henkilö olisi voinut tehdä 1 viikossa. Mutta tämä jaettiin vielä 3 tai 4 kuukauteen. Et se oli aika söpöä 4 kuukautta niin kuin nukkumista. Nyt mä uskallan sanoa, että mä en tiedä katsoako tätä mun opettajat tätä haastattelua, mutta jos katsoo, siitä on annettu arvosana. Siitä on annettu arvosana. Mä ollaan valmistettu, niin mä voin sanoa, mä oon nukkunut se koko 3-4 kuukautta ehkä. Kun se oli sitä, että niinku... 1 henkilö teki vaan töitä, kun ei kukaan kellekään ollut mitään töitä. Okay. Ei, muuten ei mahtunut tekemään. Ei Ja tosiaan kun pelialalla ja luovalla alalla, niin en mä tiedä... Tulee WordPress on. No, tänne meidän koulu ei mene suoraan pelialan opiskeluun. Niin. Siellä on pelialan kurssi, mutta se ei niinku mene suoraan pelialan opiskeluun. No joo, mutta tämä siinä onkin, että minun käsityksen mukaan ainakin niin Suomessa on aika vähän niinku virallisia, tai Suomessa ei ole niinku oikeata pelialan koulutusta, vaan se on vaan, että se on se sama... IT, mikä ikinä media tai joku tämmöinen, niin, jossa on vaan niinku tiettyjä painotuksia, mutta ei sekään varsinaisesti ole. Niin se tavallaan, tai mitä me taas tarjotaan työharjoittelun kautta, niin on toki sit se, että sä tosiaan menet sinne siinä mielessä syvään päätyyn, että sä pääset siihen aitoon luomiseen. Niin. Että, se on sitä, että nyt sä oot tekemässä peliä. Niin, mutta sitä, että se ei kumminkaan heitä sua niin kuin ilman mitään kelluketta sinne syvään puoleen. Ei, mitä että... WordPressissä ainut luovuit, että valitaan väriteema. Sinimusta. Mutta mikä tai meille, minulle ja muuten, niin on silleen tässä ollut silleen tärkeää, että te tulette oman projektin kanssa tekemään sitä tuohon meidän systeemiin. Eli että teillä on oma visio, oma peli ja te luotte sen oman peli. Ja teidän tarinan ja teidän grafiikan ja teidän jutun ja koodit ja kaikki kumminkin hyödyntäen mitä on, mutta että te ilmaisette ittenne. Niin. Sehän sitä pelin kehittämistä on. Se on niin onkin. Ja sitä justiinsa, että tämä niin kuin mahdollistaa sen, että pystyy justiinsa niin kuin saa kokemusta siitä, että minkälaista se on justiinsa niin kuin toteuttaa se oma visio ja miten sitä pitäisi alkaa lähestyä ja antaa ylipäätänsä paljon kokemusta siitä. Ja niin kuin, paljon syventää niin kuin taitoja myös niin kuin yleisesti ottaen ja siihen, niin kuin, mistä sä oot, niin kuin se spesifi asia, mistä sä oot kiinnostunut. Se antaa niin kuin molempiin myös hemmetin paljon niin kuin tietoa ja avustaa niiden harjoittamista. Niin, mä tykkäsin tässä eniten se, kun itse peleilen Blenderillä, niin tein jotain ihan tyhmää ja laitan vaan screenshotteja sinne niinku, Josivoon sinne kanavan, että kattakaa, mitä mä tein. Niinku, siinä otetaan nämä kaikki hyvin, että ei ole sille, että mitä sä pelleilet siinä, tee nyt töitä. Ei se tätä tarvinnut, mä vaan laitan kaiken maailman tyhmiä screenshotteja sinne, mitä mä oon tehnytkään. Niin sinne Josimo, että hei, kattakaa, mitä mä tein, koska mä tykkään niinku, jakaa mun niinku, tekemiä juttuja aina. Niin laitan niinku mun pomoille, sitten kattakaa mitä mä tein Blenderilla, kun pitää tehdä töitä ja mä tein jotain niin maailman turhimmaa juttua. Mut siinä oli kyllä kiva pelleillä. Se oli outo, että niinku Blenderi, niinku, jumalauta, mä en olisi ikinä uskonut, että mä olisin koskenut Blenderin. Niinku, mä aloin tekemään suoraan kaikki ne vaikeat jutut. Ja nyt mä niinku aloin tekemään sitä donitsia. Nyt se oli se. Sekin voi olla ratkaiseva tekijä. On sekin enemmän. Niin. Kun sehän, niin yksin kun tekee, niin sehän on miljoonia muita, jotka tekee yksin. Mutta jos on firma, varsinkin jos se esiintyy ja on mukana näissä eri tapahtumissa ja kumminkin on yhteyksiä ja niin kun yhteistyötä ei enää, niin se nostaa niitä chansseja paljon enemmän, koska se yksi firma tavallaan niin kun edustaa myös kaikkia niitä niin kun pienempiä tekijöitä, jotka on osana siitä. Ja just isä on sillä, että hei, sulla on hemmetin hyvä idea, me hoidetaan just tätä vähän eteenpäin. Ja sitten se avustaa just sitä, että se niin kun tulee kuulutuksi. Kun jos sä oot yksin, niin esim.
jos täällä nyt Suomessa on joku solo-developeri, kuka ei, ei ole kovin varaa lentää mihinkään tai jotain sinne päin, niin sehän on pelkästään, että suomalaiset niin kuin tällaiset tapahtumat, niin pelkästään aika lailla niihin pääsee osallistumaan, ei pääse mihinkään muualle. Ja sekin, että vaikka menisi johonkin tapahtumaan, niin ei siellä ole välttämättä mitään, niin kuin, missä tavallaan se voisi sitten tuoda esille sitä sen tuotetta tai peliä, mitä se on tehnyt. No sai tässä tiivisit aika hyvin se, mitä me tehdään. Niin. Miten näin positiiviset ihmiset tekee peliä, josta niinku Orpo yrittää kadota Porpokon. Täällä me nauretaan ja puhutaan. Niin mikä teidän peli oli? Joo, siis meillä on yksi Orpo nimeltään Lucia. Se yrittää kadota pois sieltä Orpokodissa ja löytää sen kuolleet vanhemmat. Aha! Vaikka joskus jotkut suuttuu siitä, niin bad exposure is still exposure. Olen pistänyt liikaa siihen päälle mitään, mutta ei tavallaan ollut sillä, että okei, tässä on niinku, tehkää mitä haluatte. Että niin. Ei ollut ihan täysin niinku, vaan suoraan heittää niinku, syvään päätyyn. Et siinä oli hyviä niinku, ohjeistavia niinku, ehdotuksia. Ja plus sitten se, että ylipäätänsä vaan oli mukava jutella ja niin sun ja Pyrön kanssa jutella justiinsa siitä pelistä, että mitä on ja kaikkea sinne päin. Ja, niin, no itse asiassa niin, jatka sä vaan, että mä en puhu niin koko ajan. Ohilja. Ei oo. Siis niinku, tää on aika mukavaa, niinku, tää niinku Virtual Dawn-ryhmä, että sinänsä tekee mieli tulla tekemään töitä just. Niin. Niinku en itse valittais. En mäkään. Kun muut työpaikat, tehkää tätä, tehkää tota, tää on se deadline. Tai, älkää niinku burnouttako itteenne, että kaikki menee hyvin. Silleen positiivista, niin sitten mä, joka olen ihan stressaantunut, että... Jos olisi koko 13 tuntia sillä, että ei meidän täytyy tehdä vielä lisää, me ei tulla saamaan vitosta tästä. Sitten ne ei edes kysynyt, siis se oli se hauska juttu, että mä ootan, että ne niinku arvioi sitä peliä. Mä olin sitten, haluatteko että mä näytän sen pelin, ettei se mene turhaan. No voit sä kyllä näyttää sun pelis. Ettekö te ois muuten kattonut? Sitten me saatiin vitosen, mä olin sitä, mitä vittua me saatiin vitosen ja toi veti mulle tällätteen katteen. Mitä mä sanoin? Musta hiljainen. Mä en aika kritiittinen, mikä onkaan, niin itteeni kohtaan. Mä sitä, me saadaan joku 3 tai 2, en mä antaisi tähän niinku, työhön mitään, vitosta on kauhea. Sitten Pyrjä, meidän opettaja, että joo, kyllä te ansaisit sen vitosen. Teillä meni hyvin, ja mä olin sitä, no, vitonen! Joo, ja se, että kyllähän teillä kumminkin se tulokulma siihen on ollut, että te jatkatte sitä ja teette sitä niin kuin ehkä jotain vielä. Niin. Ja me toki autetaan teitä siinä sitten, että... Joo, suunnitelmassa ainakin on niin kuin jatkaa sitä. Että nyt on vain just se, että kun ne vikat niin kuin työpäivät oli just sitä pientä niin kuin loppuviimeistelyä, missä just se oli monien tuntien työtunteja. Niin siinä vähän oli just kyllästynyt niin unityyn ylipäätään. Että ei heti houkutellut avata uudestaan seuraavana päivänä sitten. Ei, silleen kattoo. Mulla meni jo tunteisiin, kun mä voisin siinä arviointikeskustelulla, mä klikkaan sitä unityyn. Onko oksettaa jo siinä? Ja se luova tauko on oikeastaan aika pakollinen välillä. Niin. Että... Niin. Varsinkin tuolla niin putken jälkeen ei siinä enää aivoissa riitä niin yhtään jaksamus siihen samaan hommaan. Joo, mutta tuossa vähän päästä vähän scratchaamaan sitä ikävää puolta tulla pelialalla, että etenkin jos niinku hommat menee isommaksi ja on tietyt deadlineit ja isoja pelejä, isoja projekteja, niin te tiedätte varmaan se termi, se crunch-kuvio, ja sitten siellä niinku ikävä kyllä monesti on sivuilmiönä vähän tuommoinen, niin kuin, että voi kestää jopa kuukausia se crunch-sessio. 13 tunnin päivä. Joo, ja näin, ja oksettaa vaateen siinä se työtehokin laskee paljon, että sitä me niin kuin vähän yritetään itse asiassa tehdä siinä meidän konseptissa, että me toimittaisiin myös julkaisijana, eli se olisi käytännössä meidän ja teidän käsissä se julkaisu, ja sitten sitä voisi aina niin kuin joustavasti siirtää. Niin. Että se ei menisi ihan sillä tavalla, että on se kauhean pakkosykli, vaan että voitaisiin kumminkin rauhassa tehdä ilman niin kuin puolin ja tosi isoja riskejä. Ja sen saisi niin kuin tehtyä intohimona, mutta totta kai tässä halutaan, että kaikki myös menestyy.
mutta se olisi kumminkin ehkä vähän erilainen kuin se klassinen tämän hetken peliteollisuuden liikateollisuus nimenomaan. Niin. Ja sanoisin, että esimerkiksi toi työssäopinkin te kyllä hoiditte ihan niin kuin hyvin, että ei siinä ollut missään kohtaa sellaista justiinsa, niin kuin, että pakkopainetta, että se vaan tuli niin kuin omalta puolelta. Multa. Niin, mutta silti niin kuin meidän puolelta eikä teidän puolelta se loppupaine. Että oli siinäkin justiinsa tänne välikatson, tänne vähän väliä justiinsa Pyryn kanssa juteltiin puhelussa, kun näytettiin, että miten menee, ja sitten suunniteltiin vähän, että mitä tehtäisiin ensi viikkoon mennessä, ja sitten me tehtiin vähän sitä ensi viikkoon mennessä, ja sellainen tasainen progressi, että ihan varmasti oltaisiin niin kuin selvittykin ilman sitä loppukruntsia, mutta se justiinsa tuli niin kuin meidän puolelta. Työnjohtajan puolelta. Mutta kumminkin tuo, että tämmöinen niin tulokulma, että tämä meidän systeemi mahdollistaa sen, että te pääsette tekemään, pääsette toteuttaa itseenne, eikä vaan opetella sitä sämpylän tekemistä, vaan voit tehdä vai donitsin tekemistä. Pahoittelut sämpylälle. Sitä, mutta donitsin tekemistä vai kummin päin, mutta joka tapauksessa, että pääsette heti niin kuin tekemään ja ilmaisemaan itse. Niin kuin se, että sä sanot, että tälle alalle sua vei se, että haluat niin kuin, tää on siistiä ja haluat tehdä, sinäkin haluat luoda. Tämä luominen, että se ei niin kuin heti laita teitä sinne, että 2 vuotta tehdään justiinsa vaan yhtä asiaa, vaan että te pääsette heti ilmaiseen ittenne. Niin tässä kumminkin oli ideana se, että te tuotte pelikonseptin, te tuotte teidän fantasian, te tuotte teidän vision ja se sitten laitetaan eteenpäin.